saada henkilökunnalle semmoista täsmäkoulutusta tähän myyjätyöhön. Ja tuota, sitten viime kesänä Linnanmeerin kanssa oli juttuja tämmöisestä, että olisiko Lappialla tarjota huoltoaseman myyjille tämmöistä soventuvaa koulutusta, niin Meeri sitä sitten selvitteli ja tutkaili ja sanoi, että no sitä ei ole, mutta mehän tehdään sen. Ja se sitten tehtiin tämmöinen räätälöity koulutus aivan meidän firmalle ja tuota, siitä se lähti. Tämähän on ollut mulla ainakin aivan positiivinen kokemus siinä mielessä, että ensinnäkin tässä otetaan hyvin niin kuin yrittäjän tarpeet huomioon ja yrittäjän olosuhteet. Meillä ei niin kuin liiketoiminta ole pysähtynyt missään koulutuksen vaiheessa, eli koulutus tapahtuu paikan päällä. Henkilökunta tulee tänne paikan päälle. Ja sitten kumminkin meillä koko niin kuin toiminta jatkuu koulutuksen ajan, että se ei ole tuota missään vaiheessa pysäyksessä. Paikan päällä koulutus tuttujen välineiden ja tilojen kanssa, niin se on varmasti monellekin semmoinen mielenkiintoinen. Olen oikein tyytyväinen.